ollaan tämmöisellä blokauskurssilla. Täällä ollaan. Ja, täällä määräsivät, että meillä pitäisi tehdä nyt video. No, mulla on ollut tämmöinen idea, niin kun, että tekisin, kun multa on monesti kysytty, että miten minusta tuli nettipoliisi. Aivan. Niin mä että no, jos vastaisi siihen nyt tämmöisellä videoblogilla, ja sitten kun täällä sattuu olemaan toinenkin, paljon kokeneempi nettipoliisi kuin meikäläinen, niin Turun kulumilta, niin... Siis tietysti lähtökohta on se, että täällä käytävillä joutuu muutaman vuoden tallustelemaan, eli niinpä. Se poliisin peruskurssi joutuu käymään, ja, tai saa käydä, ja sen jälkeen sitten erikoistutaan nettipoliisiksi. Mitään nettipoliisin perustutkintoa, eli suoraan nettipoliisiksi, niin semmoistahan ei ole olemassa. Joo, eikä se olisi kovin luontevaakaan, että kyllähän tämä nettipoliisin työ on sellaista, että vaatii niin kuin poliisin kokemusta ja näkemystä. Niinpä. Ammatista, että hyvin paljon tulee niin kuin viestiä sitten seuraajilta, että erinäköisiä ongelmia, mihin pyydetään tai tarvittaisiin ratkaisua, että mitä tehdään ja miten edetään. Niin kyllä. Mulla tämä tarina nettipoliisiksi lähti siitä, että olisikohan ollut vuosi 2009, kun oli talvella kovat pakkaset ja oli sellaista niin kuin 30 pakkasjaksoa ja muutaman viikon, kun ajelin Maijalla tuo iltasi ja ei näkynyt ketään missään ja kaikki oli sisätiloissa ja mä ajattelin, että miten ne, mistä tavoittaisi niin kuin nuoret ja pääsisi edes kontaktiin, kun ei niitä oikeasti ei näkynyt ja tai kuka hullukaan nyt pärjää tuo 30 asteen pakkasessa. Tai ehkä siellä pohjoisessa pärjätään, mutta ei tuolla Turun leveyksellä ei pärjätä. Niin siinä sitä mietin ja samaan aikaan tietysti Helsingissä sitten toi Forssin Marko tätä toimintaa aloitti ja sieltä se oikeastaan lähti. Niin, no Irkka-Aleria se oli. Ja Oulussahan oli se... Oli. Tämmöinen jeparitsetti. Niin, sehän oli varmaan kanssa 2009. On. Joo. Se on, mäkin olen aina kertonut sen, jos kysytään, niin kuin, mistä asti minä olen ollut nettipoliisina, niin minä, se on niin ensimmäisiä poliisityötä multa netissä. Mä oon niin ollut siinä jeparit chatissa niin kertomassa ja vastaamassa. Joo. Joo, se oli hirveän suosittu ja niin ympäri Suomen. Täältähän se nettipoliisin urakin lähtee liikenteeseen. Tämähän on varsin hyvä paikka, että ainut miinus on, että on Tampereella. Mutta, mutta tässä on sitä miljöitä sinällään, niin kuin tuolla näkyy. Tämä on sen aikainen, kun minä olin. Mä oon ollut poliisikoululla 2005 aloitin ja 2007 valmistuin, niin siis nämä oli ne päärakennukset. Nythän täällä on niinku tuo tämmönen sisäaula vaan tuossa. Omasta tarinasta, miten minusta tuli nettipoliisi. Ihan ensimmäisiä kosketuksia poliisityöhön netissä niin on jeparitsätti. Sittemmin on ollut niinku erilaisissa viestintäkuvioissa niinku poliisilaitoksen viestinnässä ylläpitäjänä poliisilaitoksen Facebookissa. Ehkä se näkyy minun tässä nettipoliisitoiminnassakin, mulla on aika paljon semmoista viestinnällistä ajatusta siinä. Se on ihan erilaista kuin monen muun nettipoliisin toiminta. Niin. Kuin, ehkä se on ihan hyväkin, mulla on aika erilaisia. Mutta... Niin on, erilaisuus on rikkautta. Joo, mutta ajat muuttuu, että nyt tehdään videoita täällä näin ja ollaan YouTubessa. Seurataan aikaa. Niinpä. Tätähän monet miettii, että no onko tuo edes poliisin työtä niin tehdä tämmöisiä videoita, mutta kyllä mä niin näen, että niin poliisin pitää seurata aikaa. Että kyllä. Jos me päästäisiin semmoisiin niin yleisölukuihin vaikka näillä videoilla, mitä nämä oikeat suositut tubettajat niin pääsee, niin se on ihan valtava vaikutuskanava. Tavoitetaan nuorisoa ja sitten heillä on myöskin helppo olla poliisiyhteydessä, että se on niin, vuorovaikutteista. Niinpä. Kyllä, käydäänkö kahvilla Riku välissä? Riku, meinaa ulkona tulee parempia kuvia niin. Heti. Ei olla niin synkkiä. Huomasitko, meillä on hiukset aika samalla tavalla? Tukka hyvin. Ollaanko me niinku kamerassa? Käännetään pikkusen tuolta. No niin, joko mulla on riittävän rento. Niin, mä aikoin tässä nyt selittää sitä vissiin, että niin kuin näet, mulla on virkavaatteet, Rikulla ei ole virkavaatteet. No, miksi näin? Tää on ehkä käytännön juttuja vähän niinku, että mä tietenkin itse, miksi nyt oon pyrkinyt vielä, että minä oon aina virkavaatteessa, niin se helpottaa sitä, kun tekee nettipoliisin työtä, että mä niinku pystyn itteni kuvaamaan näihin niinku someprofiileissa niin kuin, ja siellä näkyy aina tunnistettava poliisi, niin se on miksi minä niin kuin, pyrin. Joskus työkaverit kysyykin, että mitä ne nyt rahattaa siitä virkavaatteita mukaan, niin että työni vuoksi, virkani vuoksi. Kentällä olevat poliisit niin, on aina virkavaatteissa, mutta poliisikoulu on sikäli vähän niin kuin tämmöinen semipaikka, että täällä on vähän molempia. Nytkin me ollaan täällä vain pari päivää kurssilla, niin lähdin siviilivaatteissa, että täällä mä en
lähtökohtaisesti on niin kuin ulkomaailmaa tekemisissä, että, että ollaan kollegoiden kanssa tekemisissä. Ja mullahan on täällä tämmöinen hieno keräilijälätkä. Tällä vaan mennään tällä kertaa. Ja onhan siinä kieltämättä vähän semmoinen niin kuin joulupukki fiilis, kun tuolla kaupungilla tai junassa liikkuu poliisin vaatteessa. No niin kyllähän niin kuin kaikki katsoo ja seuraa sun liikkeitä. Et onhan se helpompi, että tuliko sä junalla? Tuli, mutta siis minähän tulin, mä vaihdon nyt aamulla vasta pilkkovaatteet, no, okay. Mulla oli tämä joulupukkivaatetus oli täällä laukussa, mutta se on oikeasti se on juuri se fiilis niin kuin julkisilla paikoilla. Niin kuin, oot poliisina, niin sä oot koko ajan katseen niin alla. Et joskus sitä ollaan naureskeltukin, että käy töissä syömässä, jossa on huoltsikalla ja kaikki seuraa, että miten iso annos poliisilla nyt on ja miten nopeasti ne syö ja mitä ne tekee sen aikaa. Että tähän joulupukkifiilikseen pitää tottua vaan tässä ammatissa. Kyllä. Että kyllä se kieltämättä on helpompi olla siviilivaatteissa. Ja tehdään me toki niin kuin välillä töitäkin ihan siviilivaatteissa ihan tarkoituksella. Että joo, toki. Ei muuta kuin kaikki hakemaan vaan poliisikouluun, niin ei hassumpi ammatti. Ei. En ole kyllä päivääkään katunut silti, että vaikka se ei nyt niin hauskaa ole, mitä sitä aina välillä annetaan se kuva, että se on niin kuin ihan äärettömän lystiä koko ajan, mutta kyllä voin suositella poliisin työtä. Kyllä. Eli ensin tänne ja sitten nettipoliisiksi sen jälkeen. Niin. Yhtä lailla niin tässä poliisiammatin sisällä niin on niin kuin liikennepoliiseja ja on rikostutkijoita, niin jotkut on erikoistunut lapsiin kohdistuneisiin rikoksiin ja niin. Jotkut on erikoistunut johonkin vakaviin rikoksiin, jotkut on huumerikoksiin, että tavallaan tämmöisiä niin kuin erityislinjoja, niin niitä on niinku lukemattomia. Että heitä loppu joku vitsi vielä, kevennys. Sehän on selppo tähän heittää joku. Mutta ehkä me tästä saadaan jonkunnäköinen kooste purkitettua, että miten pääset nettipoliisiksi, tai voit ainakin pyrkiä nettipoliisiksi, että kyllä se tosiaan vaatii sen ensin poliisiksi ja sitten hakeudutaan ihan samaan niin kuin kaikki muutkin erikois- tai tämmöiset niin kuin suuntautumiset poliisissa, niin sama kaava. Töitä riittää, tervetuloa. Hei, semmonenhan Riku meillä pitäisi vielä tähän videolle saada, eli mistä sut löytää? Missä sä niinku oot? Mitkä somet sulla on hallussa? Mut löytää tosta konstaapeliksi siis Snapista ja sitten löytää samalla nimellä, niin löytää Instagramista. Eli konstaapeli X vaan seurantaa. Ne harvat, ketkä Twitteri käyttää, niin okei, eli Snappi, Insta, Twitter on Rikulla ja Konstaapeli X. Joo. Minä olen nyt Facebookissa ja sieltä minut löytää Lauri Nikula ja poliisi Lauri Nikula. Ja sitten Instagramissa poliisi Lauri, Twitter poliisi Lauri. Joo. Ja ehkä mä tuun sinne Snappiin. Tulet. Poliisi Lauri nimellä löytyy. Poliisi Lauri nimellä se löytyy sieltä kyllä nyt jo, mutta mä oon ollut pikkusen niinku hiljaiseloa vielä siellä, että sen tässä on näitä tilejä niin, että pysyisi hallinnassa. Ja siellä voitte laittaa toki ainakin mulle ja miksei Rikullekin niin kuin kyssäreitä. Ja viestiä vaan tulemaan, niin vastaillaan kun ehditään. Tehdään joskus jatkossakin taas tämmönen kimppablogi. No niin, tässäpä tuli. Moro. Moro.